Joo, kuulin jo sen, että ei tosiaan. Ne yrittäis mykö päästä heveen, niin tuli ne nossiin. Yri, okei. Yksi kuva Renin takana. Pika on botte Renin takana. Sori! Ei mitään, ei mitään. Tuli ihan helvetin huono granaatti. Nuomasin! Sain tekee! Me ollaan mitä ihmisiä. Niin no, me pidettiin sitä vähän. Me ollaan robokoppeja. Santake pitää sitä, kun on vitun pitkä. Santake pitää vaan sitä pitkää, mitä Anssi? Aha. Hmm? Anssi, turpaa kiinni. Niinpä. Tuossa on tämmönen ovi tuolla alhaalla, että... Turpaa kiinni. Mitä helvetti? Hello. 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 Ja si ammukseksi. Pökö, mitä sä nyt teet? Lopeta nyt heti tällä paikalla. Meni läpi taas. Ei. Shotti MLS. Tällä ei ainakaan oo mitään mahdollisuuks. Tässä sillä asimuskini siihen, tai tällä. Jollakin on mahdollisuuks 3 HP:tä. Niin, sillä voi olla vaikka 1 HP:tä tuolla Turtlesilla. Tai Leonardo Turtlesilla itseasiassa tarkasti sanottu. Sanoitte 3 HP:tä riittää. Jos se olisi ollut 2 HP:tä, niin sehän olisi kuollut ehdottomasti, mutta nyt se oli 3 HP:tä. Se ruvetään. Oh, nice. No ammupa myyt. Minä sanon kenttä. En mäkään. Ei helvet, miten me kustaa? No. Silleen sä piki mi selitä sille, että sä otat siitä kiinni ja sä vaan lorottelet sinne pöntöön. Ei vaan miten me kustaa. No, sillä kato, Mika tulee ottamaan siu sinne kiinni ja siepä. Siä vaan nautit siitä, et mie... No alat tulla. No tulin joo. Taksi on takana, se on läikkynyt. Joskus käyvä ulkona, mutta kuitenkin. Niin, mennään rampille, meillä on yleensä kevut kaikilla. Tuossa on yleensä tyyppi. Tai tuossa, tai tuossa. Ne on niinku 3 yleistä spottia. Yleensä täällä näin takana ei oo ketään, koska se on niin pitkä välimatka pistoolille, että se on aika hankala saada ketään alas ja sitten ei pääse karkuun, jos tuota